Kiitos, että luottamushenkilönä olet rakentamassa kaikille entistä turvallisempaa kirkkoa. Seurakuntien ja hiippakuntien luottamushenkilöt yhdessä työntekijöiden kanssa ovat vastuussa siitä, että seurakunnissa sitoudutaan hyvään käytökseen ja toinen toistemme kunnioittamiseen. Tämä tarkoittaa sitä, että kaikin tavoin ehkäisemme ja estämme niin fyysistä, henkistä, hengellistä kuin seksuaalistakin häirintää ja väkivaltaa. Tämän asian suhteen meidän tulee olla huolellisia ja hereillä. Kaikenlainen häirintä on kiellettyä. Lait ja suositukset on meidän syytä tuntea. Meillä tulee olla myös tieto toimintatavoista ja vastuista, mikäli väärinkäytöksiä havaitaan. Asiat tulee silloin saattaa viipymättä tutkittaviksi ja väärinkäytöksiin tulee puuttua. Tähän tarvitaan meitä kaikkia. Kirkossa tavoitteenamme on siis kaiken häirinnän ja huonon käytöksen kitkeminen. Se tarkoittaa, että kukaan ei joudu häirityksi tai kiusatuksi sanoin eikä teoin. Kunnioittava, arvostava keskustelu ja jokaisen henkilökohtaisten rajojen suojaaminen on edellytys turvallisemmalle seurakuntien yhteisöille. Tämä koskettaa niin seurakuntien työntekijöitä, seurakuntalaisia, luottamushenkilöitä ja kokonaisia työyhteisöjä. Kiitos, että olet osaltasi rakentamassa entistä turvallisempaa kirkkoa.